On. Siellä on Toranosuke takaa. Face guard. Suomahärjeltä on räjähtänyt rengas. Mika Häkkinen on maailman... Mika on maailman mestari! Suomahär on pelattu pois! Alkaisijana, ja sieltä vielä viimeisen kerran tänä vuonna. Maailmanmestari! Hiratsemaliam! Sitä tässä tarvitaan. Ja miehen pitää olla... heikko. Mitkään syys. Takaki uusilla renkailla. Tuossa tuo tilanne nyt sitten tulee. Sanosuke Takaki sulki tuossa tien. Pienet käsimerkit ovat... Oho! Tämä epäonni tietää kyllä sitä, että... Kaksi minä zibaa, bleidossa! Nyt saa tuulettaa! Nyt saa! Emme tällaista ratkaisua tietenkään toivoneet, mutta... Ja Mika tulee varikolle. Ja Mika tulee varokolle. Mestaruus on Mika Häkkisen. On jo tällä huikealla ajolla. Aivan loistavaa työtä. Japanin Suzuka radalla. Lusikka. Siitä arvottomasti kamutkaat. Ajamaan sen oikein läpi. Homo. Läkeä oikealle. Laittaa. Maailmanmestari Mika Häkkinen. Voittaja Mika Häkkinen. Vaalea suomalainen. Huikean jännitysnäytelmän. Mika pidättää kyyneleitä nyt jot. Ei voi koskaan elämässään kokea. Hän on tehnyt suuremmoista työtä ja siellä on nyt sitten työtä. Pieniä vastoinkäymisiä on ollut. Siellä on Toranosuke. Koko tämä vuosi on ollut. Oi oi.